like his beginning, was ruthless, dark. But the darkness and the ruthlessness seeped also into his heart. Elämäni biisi, niin voi päästä Espikolla nimellä katsomaan tämän. Ja
sillä aikaa, kun lasketaan meidän katsojen tuloksia, niin kysellään meidän artisteilta vähän, että mitä mieltä he ovat siitä, kenellä on laulettu. Siellä on nyt Irina ja Lennikalle. Lennikalle, aloitan sä. Myös mulle Maija on ihan selkeästi Paula Norosen. Mä näen hänet 30-luvun Sipoossa. Usvainen meri, myskulana Maija, soi hänenä päässään ja sitä ei ole vielä edes sävelletty, joten Paula Norronen, tää on sun. Okei. Lähdetään miettikallisesti kenelle levottomat jalat menee. Mä haluaisin, että aivotutkija tietenkin tutkii, että miehiviksi ihmisillä on levottomat jalat. Mutta vaikka vapaalla on terkoja. Mutta mä en osaa sanoa, joten mä sanon, että free your mind on Jani Leinosen, koska hän on avarkaupalla kaikille ja on meidän ajatusmoihin. Oikein näkymään. Elämä alkaa, elämä loppuu. Ja se, mitä sä teet,
tässä välillä, niin se on sun asia. Kunhan sä vaan välillä mietit, onko tää nyt se, mitä mä todella haluan. Siihen mulle tää biisi olisi tehty, että ei, halusin tätä. Joo, halusin keväällä, ei, en halunnut asuus. Miltä susta nyt tuntuu? Mahtava. Siis mahtava oli tää tulkinta ja huikea biisi. Ja kyllä tuli sellainen fiilis, että vois lähteä taas käymään vaan. Joo. Nyt, että onneksi olen tää lavupuolisoni kanssa, etteikö me tahdolle löydetä joku maa. Eli käsiä rommi sanottu, että tää on oikein hyvä. Kiitos, Mikael. Kiitos. Kuunnellaanpa pätkä levottomista jaloista ja sen jälkeen kuullaan, kenen elämä pitää.